Eihän siitä kuin 22 vuotta tuolta, kun viimeksi luistimella on ollut, joten se voi näkyä. Omanlaista kokemus tämänkin, mutta tästä lähdetään. Katsotaan, jos se leikä pysyy kunnossa. Terveys noin muutiin. Mä ajattelin tehdä vähän normaalista poikkeavaa videota tähän kehiin. Muutakin asuntoremonttia. Katsotaan, mitä tästä tulee. No niin. Siinä olisi nyt pikkasen tunnustelua tällaiselle ensimmäisestä kertaa elämässä hallin jäällä menoja. Ja 22 vuotta taukoa siinä, kun luistimella on ollut ulkokentällä, että pikkasen näissä olosuhteissa niin hakea sitä tuntumaa, mutta kyllä se huomaa, että kyllä se tuolta tuloa. Ja totta kai Detroit Red Wings mukana menossa muistuu mieleen kaukaa historian takaa Steve Eiserman ynnä Fedorovit ja kumppanit Teemu Selänne, Esa Tikkanen, Wayne Gretzky tyyliin, että silloin kun fanitti kympillä, mutta näin se menee elämässä, että joku asiat jää taakse sitten pikkuhiljaa. Niin kuin tää jääkiekon suhteen, mutta mä ajattelin, että tässä on hyvä kontrasti nyt ottaa, jos lähtee tätä pikkuhiljaa tästä sellainen mukavin mielin eteenpäin, kun terveys on jokseenkin sillä kujalla, että tässä käy mennä näin. Mitä nyt vaan niin muljahtelua tai tuollaista pientä juttua, mutta joo. Vähän on vissiin totuttu nimestä tähän ilmastoon, kun silmät on kuin kanilla pääs, mutta fiiliksen mukaan mennään ja aika hyvin tähän mennyt tämä mun skäppäily täällä. Mutta ei muuten voi odottaakaan, että laukaukset lähtee kuin tykin suusta tai sillä, että aivan fiilis pohjalta mennään, että silmät punaisena. Silmät punaisena. Mut ei tää on vaan vitun mahtava fiilis silmät. Ainoa ruumilliset toiminnot pysyy silloin sydän ja selkä kunnossa. Se huomaa tuo selkä, että ei käy tehdä äkkiliikkeitä tässä vaiheessa. Että antaa oman sysäyksensä tuonne kroppaan sillä, että mutta totutellaan tässä nyt pikkuhiljaa kroppaa tähän meininkiin, että pikkuhiljaa. Että vaikka mä ajattelin taas, että kun uistimia näitä vermeitä kävin hakemaan sellaisia niin kuin aloittelijan tyyliin, niin siltikin se tilipussi tuntuu, että se tyhjenee, vaikka ei tässä kuin hanskat, maila, uistimet, totta kai Wingsin paita. Ja tosin olisin toivonut Steve Eisermanin C:n tuohon. Ja totta kai 19 numero. Vaikka on niitä suomalaisiakin legendoja, mutta siinä oli joku silloin oma fanitus momentti silloin mutta ei siinä. Vähän tällaisilla meiningillä mennään ja mutta se on hienoa ottaa tästä kuvapankkiin, että sitä ei ikinä tiedä miten terveyden kanssa enemmän. Omanlaisesta muistamista. Mutta käppäillään tässä vielä. Herkku aika on.
Jouli. Loppu tuossa toisessa kamerassa tarttumaan. Ihan läpivientinä ensimmäinen skeittailu, niin totta kai tää on vitu norpoa. Vitu norpo meininki ottaa. Ja se tästä katsoo pikku hiljaa. Huomatta voimat on lyöneesti ihan vitulaa, mutta... Että niin... Mut ei voi mitään ihmeitä odottaa 22 vuotta taukoa. Kattoo nyt pikku hiljaa tästä, että... Mitä lähtee matka eteenpäin. Mut joo, tosiaan huomaa, että... Ei voi kuvitellakaan jotain lämmäriä lähtöä viemään ja... Myöskin... Rannenvetoakaan jotenkin, että... Kärsin, mutta pikku hiljaa. Katsotaan nyt tästä vuorista tuloa ja... Otetaan silloin... Silloin tällä on aina spiikki, että missä mennään tuolta. Ja oma sopeutumisensa tähän ilmastoonkin kyllä, että... Mut ei siinä. Matka jatkuu.